Moikka! Tervetuloa valmennuskeskus MTC:lle. Me ollaan Possijärven katu 12 Lielahdessa. Mennään katsomaan vähän millaista meillä täällä on. Me tarjotaan täällä valmennuskeskus MTC:llä matalan kynnyksen liikuntaa aloittelijoille ja vähän liikkuneille, ja totta kai meille saa tulla treenaamaan, vaikka olisi vähän enemmän kokemusta. Mennään katsomaan vähän tarkemmin, että mitä kaikkea täältä löytyy meiltä salilta. Eli täältä löytyy aerobinen alue, siellä on pyörää, juoksumattoa, assault-paikkia, sieltä löytyy soutulaitetta. Sitten meillä on toiminnallinen alue täällä, missä on kaikenlaista, on kahvakuulaa, on palloa, köysiä, bokseja, eli pystyy tosi monipuolisesti tekemään toiminnallisen treenin. Ja meiltä löytyy 20 metriä pitkä tekonurmi, 2 metriä leveä, ihan uunituore, aivan huippu. Monipuolisuutta meidän salilla löytyy siinä, että meillä on erikseen painonostoalue, missä voisit ihan kunnolla nostaa rautaa, sekä myöskin löytyy täältä salipuoli. Siellä on esimerkiksi jalkaprässiä, rintaprässiä, taljaa, käsipainoja, eli pystyy todella monipuolisesti treenaamaan täällä meidän salilla. Me tarjotaan täällä hyvinvointivalmennuksia, pienryhmiä, ryhmäliikuntaa, yksilövalmennusta sekä myöskin hierontaa. Joka tapauksessa oli sulla sitten ajatuksena mikä tahansa hyvinvoinnin ja liikunnan saralla, niin me varmasti autetaan sua. Tervetuloa lämpimästi meidän salille. Me ollaan yhteisöllinen porukka, missä kaikki morjestelee toisilleen. Tuu ihmeessä tutustuu ja tuu treenaamaan meidän kanssa. Moikka, nähdään!